Nyt menen käymään Uniqlo-kaupassa, jota ei Suomessa vielä ole. Tänne on ollut jono monta kuukautta ja nyt mä menen toiseen kerrokseen miesten puolelle, että kyllä on käynyt täällä aikaisemminkin, mutta erittäin suosittu kauppa heti kun aukeaa, niin yleensä jonon kanssa. Eli tää on japanilainen kauppa, jossa on hyvin hyvälaatuista ja suht edullista tavaraa. Tässä ne tekee yhteistyötä taidemuseoiden kanssa. Tässä on erilaisia sesonkipaitoja nyt sitten tehty museoiden ja musikaalien kera. Tässä oli helppo löytää myyjä. Heti auttaa. Löysin suunnilleen mitä halusin ja nyt suunnistetaan kassalla. Täällä on vähän erikoiset kassat, mutta ne on tehokkaat. Niin kassat toimii näin. Tavarat lyödään tonne. Ja näin me maksellaan sitten. Näin. Parisataa köyhempänä, mutta kokemuksia rikkaampana. Voin sanoa, että tämä on hyvä kauppa, mutta väkeä on aivan pipona. Aivan sairaasti. Eli varatkaa aikaa.